Tervetuloa uuden videoni pariin. Tässä on meidän Visartti. Vanha sotaratsu. Vuosimalli olisikaan se 96. Nyt siitä on virtalukko mennyt rikki. Mutta Koneglans Salosta. Sieltä löytyy uusi virtalukko tähän. Että suurkiitos sinne. Mutta se, joka toimitti virtalukon tänne, matkahuolto, niin ala-arvoinen peukku, en kehtaa sanoa mitä ajattelen. Mutta tässä on tämä näin. Tätä merkkiä ei enää valmisteta. Ja tähän tietenkin kuuluu peräkärry mukaan. Ja peräkärry on tuolla. Hiukan on harmaa sateinen ilma.